Ja tänään Neiti Groovin kolmannen jakson hyvin iloisen keittiön kotikosmetiikka-osiossa valmistamme kasvonaamion päärynästä ja jogurtista. Se on erittäin elvyttävä ja virkistävä sekaiholle. Ja se tehdään seuraavalla tavalla. Avataan tehosekoittimen kansi. Tässä tarvitaan päättäväisyyttä. Sitten lisätään neljäsosa päärynää tänne tehosekoittimeen. Noin. Klumpsista sinne meni. Sen jälkeen teelusikallinen kaurahiutaleita. Noin. Sinne meni. Ja sitten vielä teelusikallinen jogurttia. Noin. Sitten soseutetaan tämä koko systeemi. Ja sivellään se kasvoille. Annetaan vaikuttaa vähän aikaa. Pestään pois. Ja nautitaan uskomattoman ihanasta ihosta. Au revoir!